Kannattaa muuten painaa tilaa nappia. Ja wink, a wink. Panis! Ei sairas, mitä? Mis näistä tuli? Häh? Joo, ne ehkä kuuli mut seinän läpi tai jotain. Joo, mä... Tää alue hyvin sekava. Mä vaan tiedän, että mun pitää mennä sinne päätyyn jossain vaiheessa, koska siellä oli bro, mikä pitää pelastaa. Mä en oo nyt ihan varma, että miten tää silleen käytännössä toteutuu, mut mä toivon, että jossain vaiheessa mä keksin sen käytännön tähän näin. Mä tiedän, mitä tässä pitäisi tehdä. Täällä on nyt tyypejä joka paikas. Mä tiedän, mitä niille pitää tehdä, sit kun ne alkaa seuraa sua. Tää pitää mennä vaan syteen tai saveen, tiiäks, tyyppisesti. Aaaa, niin just. Voisiks mä vaan juosta ton? En tosiaan voi. Mä halusin taklata tän ongelman tässä jotenkin, koska kyllä tässä joku keino täytyy olla. Miten tää hoidetaan? Haluuks mä ne kaikki lähtee jahtaa mua? Tää on sit varmaan se viimeinen suunta, mihin pitää mennä sen perusteella, että noi ei lähde seuraamaan mua edes noin lähellä. Mä haluaisin kyllä tietää, miten tää on niinku tarkoitettu, että tää tehdään tää asia. Miksi se aktivoitu noin kaukaa? Vai johtuuko se siitä, että mä katoin sitä silmiin? Johtuuko se siitä? Siitäkö se johtuu, että sitä katsoo silmiin? Understandable, koska siinä on vihjeessä sanotaan, että älä kato niitä silmiin. Se on ihan understandable, mutta... Ei ne katso sua. Ei! Miksi se lähtee liikkeelle? Fuck you! Siinäkin oli yksi. Mä luulin, että se oli jotenkin sillain rikkinäinen, kun sillä oli tommonen aurinko. Aurinkoilme. Niin mä ajattelin, että ei, ehkä sitä pitää auttaa. Tää on... Nyt on niin hyviä kysymyksiä. Täytyy... Pistää intercomia, juosta ite pois täällä. Kato, no niin, let's go! Menkää äijät. Hyvä meno. No niin, jäi vielä kaksi. Miksi sinne jäi kaksi? Miksi teidän pitää olla niin bugisia? Miksi te ette voi vaan mennä? Niin kun teettekö sillä tavalla, kun teet ohjelmoitu? Mitä täällä on? Miks mun piti päästä tänne? Menikö se kaikki pois päältä? No onneksi mä vaan vedin syteen tai saveen ja otin sen pois päältä. Nyt on niinku hyvä fiilis. Nyt fiilis on niinku tosi hyvä. En mä sain yhden asian tehtyä ainakin. Hei, siinä on seinässä reikä. Eikä. Eli tolleen mun pitää sit varmaan tehdä. Onhan kaikki nyt siinä. Sitten kaikki tulee tänne. Kukaan ei himputti jää sinne. Niin kuin voi himputti, kun ette jää sinne. Ette kyllä himskatin pimputissakaan jää sinne. Ihan varma joku jäi sinne nyt. Mä oon ihan varma siinä. Sitten maski päähän. Siihen jäi kaksi äijää. Ei se mitään! Ei! Miksi ne ei näkynyt siinä asiassa? Miksi tää on niin huono peli? Tää on niin... Siis tää... Ei! Kiva! Hyvä, että sä tollensi sentään tähän. Kukaan ei jää tänne, missä te ette ees näy. Kaikki tulee tänne. Täällä ei oo ketään. Kukaan ei oo täällä. Kaikki deaktivoituu, eiks niin? Oho! Silloin aika kolee. Gregory! Siitä otetaan maski päähän. Ja siinä on jäätävä cone. Ja cone destroyataan. Ja boom! Sinne menitte. Fuck you, koitit tulla tappamaan. Oi! Mä en näittekö? Bro, silloin rakset silmistä on äijällä.
Tuo Vonnien maskeli. Miksi sulla on raksit silmissä? Onks tää tähän asti ollut mistä kotosi? Siis itse asiassa tässä kohtaa tää alkaa ärsyttää tää peli. Tähän asti tää on ollut ihan ok. Ok. Nukahdin parikymmentä minä asiat. Mitä missä? No et yhtään mitään, koska tää on ollut tätä samaa koko sen ajan. Missä siksi meillä on joku konsoli? Onks täällä jossain konsoli? Kautta pöytä. Minkä mä missasin? Miksi mä tapsuttelin noin nopeasti tässä? Tap. Oh my god, mä missasin konsoli. No olipa vaikea. Ja sit pois. Toivottavasti ne tulee tänne, koska muuten mä oon kusissa. Toi päähän. Missä sä tossa noi keskellä? Boom! Ei nyt näyttää siltä, että ei oo enää minkäännäköistä punaista jutskaa tän päin tulossa. Voidaan mennä avaamaan ovi meidän showhun. Meidän private show tulee siitä ihan just. Kohta se ilmestyy se fucking tyyppi, eiks niin? Mä tunnen sen jo kasvavan pahan tyypin voiman vierelläin. Okei, no niin. Jätkä taas matkaan. Boom. Sinne meni se. Oi, Five Nights at Verdy. Voitko hyvin? Alright. Moro äijä. Hei, me päästiin tänne keilhallin taakse. Täältä ne endoskeletonit tunkeutuivat esiin silloin. Meillä oli paljon pelkotiloja. Oh no! Where? No more! Ja heti kun alkoi valittaa, niin sit lähettiin. No tää on nyt kyllä. Ei jaksettu keksiä mitään välimatkaa sinne Phaser Blastiin, niin heitettiin vaan tällaiseen tunneliin. Koska Phaser Blastihan oli siellä ihan toisella puolella koko systy. Oh no! Mitä hemmettiä täältä? Mitä ehmettiä? Onks se Princess Quest? Se on Princess Quest 3. Se on se viimeinen Princess Questi. Man, siinä se on! Siinä on pieni käsi! Se on niin söpö! Man! Alright! Oho! Peli kaatu? Ei. Tunnelista tuli vaan niin jännittävä, että piti hetki ottaa happea. Tää on se intro screen Sly 4, joo. Ja se oli muuten Sly 3 se viimeinen, tai loppupuoliskolla se Dimitrin tehtävä, kun se menee siellä tunnelis, vesitunnelis, viisin pyörteessä. Toi oli se. Niin aivan, toi oli se Vänin huone toi ylhä. I bet those security notes are all the way down there. I bet, ettei täällä ole mitään jännittävää täällä koko paikassa. Ei minkäännäköistä jännittävyyttä ole paikassa. What's your head? Noniin. Bad beer. Fast friends, no niin, kuka se sieltä seuraavaksi tulee? Me ei olla vielä nähty meinaan Freddy Fazbearia, itse Five Nights at Verdyä. Oho, missäköhän äijä mahtaa mennä? ATM. Siinä on meinaan latausmerkki nyt, että nyt kuule on ladattu peliä. Jatketaan matkaa. Oho! No niin, teleportation. Mä taidan nyt kuulla meinaan nyt tollasia painetset Verdyn ääniä. Mulla on semmonen fiilis. No. En oikein saa nyt selvää mitä toi sanoo toi äijä, mutta tota. Pitääkö pelätä? Pitää varmaan. Pitäisikö mun etsiä semmonen juttu, millä mä saan ton pois? Pitäis varmaan. Seköhän kyseinen juttu saattais olla. Me ei saa meinaa maskiin pois päästä kaikille teille, jotka nyt huudatte siellä. Otat vaan maskin pois, bro. Easy beasy, ne more squeezy. Hei, maski pois, niin sitten se menee pois se äijä. Aivan. Helppo kuin heidän teko, hei. Ei vaadi mitään muuta. Hui saavari. Äijä tulee nopeasti. Viisas pääni yhteen nyt ja... Ja minne? Tänne. Ah. Noniin. No niin! Se meni pois hetken, kun sitä pyöritteli se äijä. Siinä on Five Nights at Verdy. Freddy? Are you okay? Mikä se jalassa onkin? Wow, pääsit tänne asti, aika tuulesi taitavasti. Paina tykkäys, laita kommentti, tosta uusi video auki. Vielä kiitos memberiin.